Suomessa meillä jokaisella on mahdollisuus maksuttomaan koulutukseen. Osaaminen ja innovaatiot ovat kilpailuetumme nyt ja tulevaisuudessa. Pidetään niistä kiinni. Liikunta antaa minulle iloa, voimaa ja energiaa arkeen. Liikunnallinen elämäntapa alkaa lapsena. Kannustinloukuista on puhuttu pitkään, mutta silti niitä on edelleen. Sosiaaliturvaa tulisi uudistaa niin, että työn tekeminen on aina kannattavaa. Millaisen Suomen jätämme lapsillemme? Haluan, että lapsemme saavat aikuisenakin nauttia Suomen hienosta luonnosta. Ympäristöstä ja toisistamme huolehtiminen on meidän kaikkien yhteinen velvollisuutemme.